No niin, tästä valtavan laajasta tutkimusaineistosta, yli 400 mainosta 7 toimialalla, tiivistimme yhteen 10 mainonnan perussääntöä, jotka pätevät kaikilla toimialoilla. Mainoksen tulee olla selkeä, siinä tulee olla herkulliset brändille sopivat värit, siinä kannattaa olla vahva, hyvä tunnelma. Se on sitä parempi, jos se kertoo mainion tarinan, joka jää mieleen. Se on vielä parempi, jos tämä tarina sisältää myyttisiä elementtejä tai peräti kokonaisia myyttejä. Ja vielä parempi se on, jos siinä on vielä kaiken tämän lisäksi omaperäinen idea, joka jää vaivaamaan sitä kuluttajaa, että miksi Eiffel-torni Turun saaristossa. Se on hyvä mainos, jos siinä ei ole liikaa tekstiä, ei liian pienellä brändillä, vaan sopivasti informaatiota. Se on hyvä, jos se aistillisesti herättää halun siihen tuotteeseen. Pakko saada. Se on hyvä, jos se vastaa tarpeeseen. Juuri nyt, kun koulut alkavat, tarvitsen kyniä ja kumeja. Ja se on hyvä, kun se on sen brändin näköinen, omaperäinen. Tulee omaan brändiin, ei naapurille.